kaikille katsojille. Täällä on Oxford Series nyt. Esitellään Safety Jokerin tuotteja. Tästä lähtee piposta ensimmäisenä. Tässä lukee Safety Joker Works tässä keskellä. Ja suojaa hyvin kylmyydeltä. Ja sitten tässä on Safety Jokerin rukkaset. Vihreät tuolta puolelta ja tältä puolelta sitten mustat. Tuossa lukee Safety Joker Works ja kylmyydeltä suojaa ja kaikenlaista. Sitten tuossa on Safety Jokerin turvasaappaat. Tässä on tuollaiset lenkit, että jos on nihkeät jalat, niin saa nopeasti sitten jalkaan. Näitä tämä homma. Tässä on toinen. Tuosta vähän. Sitten näissä on tuollaiset turvakärjet tuosta. Koskee tuohon, niin tuu tälleen kovalta. Ja tämä estää liukostumisen liukkaalla kelillä. Ja sitten täällä on vielä Safety Jokerin sukat, tämmöset. Tuossa lukee se kirjaimella, että kumpi on oikein, kumpi on vasen, niin tuo R tarkoittaa, että se on oikea ja sukka. Tässä lukee Safety Joker, semmoset. Ja nämä on tosi hyvät tämmöisellä talvilla saada säällä, jos kävelee tuolla maastossa ja silleen. Ja pistäkää tosiaankin se tässä vaiheessa Metsin kanava tilaukseen. Sieltä on 491 tilaa ja 9 jäljellä 500. Se näkyy tässä ruudulla kuvakaappauksena. Ja sitten pistäkää se ilmoituskello myöskin päälle, että saatte aina kaikista videoista, livestreameista ja kaikkea mun kanavaan liittymästä ilmoituksen. Ja seuratkaa mut myös sitä yhteisö välilehteä siellä mun YouTube-kanavalla, että saatte kaikissa videoihin liittyvissä päivityksiä, mitä mä päivittelen sinne YouTube-kanavalle, niin sitten infoa. Ja niin pistäkää tälle videolle tykkäystä, jos oli hyvää kontenttia, ja sitten pistäkää alas kommenttikenttään kommentteja, että tuliko jotain kysyttävää näistä Safety Jokerin näistä jutuista, mitä mulla on päällä, ja pistäkää muutakin kommenttia, että saadaan se luotaa kommenttia, jos on kakkonen kanavalle tehtyä. Ja eiköhän tää video olisi tässä. Sitten nähdään seuraava video parissa. Se olisi siinä asti. Moro!